Poke! Sä oot menossa YouTubeen justiinsa. Hei. Sä oot menossa YouTubeen. Mulla vaan giga. Niin, tää 1,6. Säkin pääset YouTubeen. Pääset YouTubeen. Sannakin on YouTubessa. Joo. Oliko kiva? Oliko kiva tehdä? Joo. Oliko kiva tehdä todella? Ai vittu! Aika sähäkkä. Aika pysähtynyt. Sanotko vaan näin? Ai kuka oli silleen? Jenni oli silleen. Ai mikä jengi? Millä jengillä? Ai hyvällä porukalla. Sieltä nyt on tarkoittaa no. Nyt kun ei ole vittu niitä videoita. Mihin ne videot? Mä voin kertoa. No kerro. No en kerro. Tiedätkö mikä on KDA? Mikä se on? Tämä ei tiennyt. Kiva duuni. Se ei oo duuni semmosia pelot. Tyttää hyvin. Tämä on duunifiilis. Milloin KDA se on vittu? Työ, typpä. KDA. Niin. Matala duunifiilis. Mä sanotaan, että energiasta Suomeen. Ei oo tässä puhelimessa, se on toi Samsungi. Tässä ei oo. Ei oo, se on tässä toisessa. Tässä näin, ois se paskalaatuinen video. Oikein sä oot niin YouTubessa huomenna. Sä et edes usko kuinka paljon sä oot siellä. Otetaan vähän zoomia. Sitten on tullut äsken pistolla. Tapoilla, pitäis yksi. Silloin aika tekee vähän paskempaa. Päästiin siitä ohi. Oikeesti siis mun mielestä niinku miettikää niinku oikeesti sitä, että... Nyt harkitsen mitä sanoo. Mä oon edelleenkin sitä mieltä, että minuutturuudessa on tehty parhaimmat biisit, silloin oikeesti olisi soittaa. Milloin? Se jääköön teille kaikille Se on niinku tarkoittaa Led-Zeppelinia ja Se on ollut 70-luvulla. Mut ajattelee, kaikki ihmiset näkee tää huomenna internetissä. Ihana. Käy sekkaa mun puolesta, että kuinka moni on käynyt siis. Varra. Älä saatana. No oo. Älä vittu! Niissä on naarmujakin. Älä nyt vittu!